Aros. Vittu me ollaan hävitty tää peli. Ne ei puhu mitään vittu muuta kuin Venäjää. Valuu. Turpa vittu kiinni. Kupillinen vittu jokaisen. Että mitä mieltä ne on sisään se. Ei kyllä perkele. Jaa. Kuka täällä taas kantaa tiimiä? Kuka kantaa veneet? No M2KE kantaa veneet. Ja sä vittu pidät se vitun porakku. EVP safe, brat. EVP. Jonka. Miten nää nyt vittu mohrua näin pahasti? Miten nää oikeesti nää venäläiset niinku jaksaa vittu niinku öyhöttää tuolla mikissä? Ja sit niinku klutsitilanteessakin ne huutaa ihan älyttömän. Äijät huutaa koko ajan save. Mitä vittua, miltä tää näyttää? Onks tää vittu näyttämässä siltä, että mä oon mennyt defuumaan kun mä menen T-spawniin? Mitä vittu? Beep. Vittu saatanaa! Vitun! Pöytä ei oo mikään Ikea-maa. Jos taas Ikea-pöytä. Voin sanoa tästä pöydästä edes vittu mitään jälle. Vitun paskapäät! Aros! Epic Joy se! Laitan live. Har... Vitun vammanen paska autosnipu! Ota se kiinni ja heitä takaa. Mä ampuin tää ohjuksi.